Okei. No niin, siis tätä iltaa on pohdittu aika pitkään Käpylän Venäjä-seuran Drusban johtokunnassa ja ympäristössä. Ja nyt ollaan tosi tyytyväisiä, että me vihdoin ollaan saatu tämä ilta aikaan ja saatu tänne hyviä vieraita. Tämä hyökkäyssota Ukrainassa, jonka Venäjä aloitti reilut 2 vuotta sitten, on valitettavasti edelleen käynnissä ja sehän on muuttanut kaiken. Tai ainakin aika paljon. Ja me ollaan nyt ajateltu, että me on syytä päivittää tätä tilannetta. Meidän illan kulku on seuraava. Ensin Aleksanteri-instituutin johtaja Markku Kangaspuro alustaa Venäjän ajankohtaisesta tilanteesta ja näköaloista. Sitten toisen puheenvuoron käyttävät lääkärit ja kansalaisaktiivit Ilkka ja Vappu Taipale. Ilkka on myös Käpylän Venäjä-seuran jäsen. He ovat tehneet... Ei ole. Joo, no niin. No joo, Vappu ei siis toistaiseksi ole vielä meidän jäsen. No niin, no, mutta Vappu ja Ilkka on tehnyt monella sektorilla yhteistyötä venäläisten kanssa. Ja nyt me kiinnostaa se, että missä mennään nyt, kun raja on kiinni ja yhteydenpito on muutenkin hankalaa. Millä tavoin tätä yhteistyötä voi tehdä nyt? Edelliseen liittyen Käpylän Drusban periaate on se, että me toimimme sotaa vastaan rauhan ja kulttuurin edistämiseksi. Mutta miten tähän rauhaan päästään? Siinä on yksi kysymys. Eli Markku aloittaa, sitten Vappu ja Ilkka jatkaa. Lopuksi kommentointia, kysymyksiä ja keskustelua, mutta jos tulee heti Markun puheenvuoron jälkeen jotakin, niin toki silloinkin saa puhua. Tämä tilaisuus loppuu kello 19.30 mennessä. Lämpimästi tervetuloa. Ja tämä iltahan on järjestetty yhteistyössä kirjaston kanssa. Ja se myös tallennetaan ja se löytyy myöhemmin Käpylän kirjaston YouTube-kanavalta. No niin, nyt mä annan tämän mikin Markulle. Yes. Kiitoksia. Mä tainan seistä kanssa. Mulla oli yleensä mä esitän niin, että mä näytän dioja ja sen takia. Se on hyvä, että mä en voi nyt näyttää, että tämä menee vähän nopeammin ja varmaan tähän puoleen tuntiin sitten osuu. Yleensähän me aika usein ajatellaan niin, että Putin on tämä ihmiskunnan suurin ongelma. Ja karsea se Venäjän hyökkäys, tietysti rikollinen hyökkäys Ukrainaan on ollutkin ja se on paljon muuttanut, mutta kuitenkin tavallaan tutkijan näkökulmasta haluaisin väittää, että ei se niin ole, että Putin olisi se ihmiskunnan suurin ongelma, tai että se meidän, väitän, että meidän näkökulma on aika kapea täältä Euroopasta, kun me katsotaan. Se on oikeutettu näkökulma, oikeutetusti tuomitaan Venäjän hyökkäys, oikeutetusti ollaan sitä mieltä, että Ukrainalla on oikeus puolustautua, mutta globaalisti kuitenkin, kun puhutaan, niin Putin on aika pikkuinen tekijä, oireellinen tekijä kyllä, ja Venäjäkin tässä on aika pieni tekijä, tosin oireellinen. Ihmiskunnan suurin ongelma on tällä hetkellä tietysti, joka liittyy Venäjään, se, että meille tulee äkkipysähdys, eli tästä Ukrainan sodasta tai jostain muusta johtuen puhkeaa ydinsota. Ydinaseet on palannut ihmiskunnan agendalle sitten 80-luvun, jolloin viimeksi puhuttiin niiden riisumisesta, nyt niiden käyttöönotasta ja käyttökelpoisuudesta puhutaan enemmän kuin silloin aikanaan Gorbatšovin ja Reaganin aikana, jolloin suurvallat aloittivat sen ydinaseen riisunnan. Toinen yhtä eksistentiaalinen ongelma ihmiskunnalle on kaikkia koskevan ilmastonmuutoksen seuraukset ja sen eteneminen. Tämä sota ja monet muut siihen liittyvät kysymykset Euroopassa ja Yhdysvalloissa, niin se on itse asiassa edelleen johtanut siihen, että meidän huomio on kiinnittynyt tavallaan vääriin asioihin koko ihmiskuntaa ajatellen, ja me hukataan jatkuvasti kuukausia ja vuosia toimijaksemme, resursseja erityisesti toimijaksemme ilmastonmuutosta vastaan sen pysäyttämiseksi. Me tiedetään, että tällä vauhdilla ja tällä tavalla niin isot osat etelän alueita muuttuvat asuinkelvottomiksi, ja silloin ei mitkään raja-aidat tuonne itärajalla
pysäytä, varsinkin kun ne taitaa tulla jälleen kerran pääasiassa Ruotsin ja Tanskan kautta, niin kuin viimeksikin. Et tota, ja silloin ei puhuta muutamasta 10 000 pakolaisesta Suomessa, josta 2016 puhuttiin, tai 1 000 000 Saksassa, vaan puhutaan miljardeista ihmisistä, joiden asuinalueet muuttuvat kelvottomiksi. Kannattaa vaan muistaa, mitä on tapahtunut Australian tulimyrskyissä tai Kalifornian jatkuvissa tulimyrskyissä, Italiassa, Espanjassa. Se on osa tätä prosessia, joka on menossa. Ja sitten kolmas on se, että meillä on maailmassa valtavat talouden epätasapaino, maailmantalouden isot ratkaisemattomat ongelmat, jotka lisää jatkuvasti köyhyyttä, epätasa-arvoisuutta, levottomuuksia ympäri maailmaa, ja jos emme näitä ratkota, alkaa paitsi tämä globaalin etelä- ja pohjoisen tilanne olla aika toivoton, mutta että tämä kahtia jako ja traditionaalisen perinteisen luokkayhteiskunnan synty alkaa laskeutua pikkuhiljaa myöskin yhä näkyvämmässä määrin myöskin tänne varakkaaseen länteen. Ja tämä maailman talouden rikki oleminen, niin tämä ei ole pelkästään mun väite, vaan tämä on hyvin monen talouden asiantuntijan, tutkijan, professorin näkemys siitä. Myöskin Yhdistyneet kansakunnat on viitannut tähän usein. Ja neljäs iso ongelma on tietysti sitten se, että mihin myöskin tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan liittyy, eli tämä nykyinen tilanne, jossa maailma on muuttumassa ja itse asiassa muuttunut jo moninapaiseksi, jossa valtasuhteet, voimasuhteet vaihtelee, muuttuu, niin se luo epävakautta, ja meillä on valtioita, meillä on johtavat valtiot, laajasti ottaa länsimaat, jotka kamppailee nykyisestä johtoasemastansa, ja sitten meillä on nousevat valtiot Aasiassa, Kiina nyt etunenässä, jotka haastavat tätä systeemiä, mutta sitten meillä on myöskin alueita, joissa käydään etupiirikamppailua, kuten nyt sitten entisen Neuvostoliiton alue tällä hetkellä Ukrainassa, mutta myöskin Armeniassa, Nagorno-Karabahin kriisi on osa sitä, Georgiassa ja niin edespäin. Mutta näitä samoja ongelmia on myöskin sitten Turkkiin liittyen ja tuolla Lähi-idässä. Syyrian sisällissota oli yksi edelleenkin jatkuva sisällissota, Jemenin sota, Gazan kriisi, sota, tosiasiallinen kaasalaisten kansanmurha ja niin edespäin, jotka ovat vaarassa eskaloida tämän tilanteen siten, että se kehittyy hallitsemattomaksi. Ja nämä on niitä koko ihmiskuntaa koskevia isoja ongelmia, johon puitteisiin, miksi mä halusin nostaa, niin mä halusin panna tämän Venäjän johonkin puitteisiin, johonkin kontekstiin siten, että se ei ole sama asia kuin median isot otsikot. Ja jälleen kerran vähättelemättä sitä roistomaisuutta, mitä siellä tapahtuu. No sitten itse Venäjästä. Venäjähän kärsii ympäristökriisistä, ja myöskin Venäjän kannalta olisi välttämätöntä, että tämä ympäristökriisi ja ilmastonmuutos saataisiin ratkaistua. Mä nostan ihan muutaman seikan. Ensinnäkin Venäjän energiatuotannosta ja Venäjän taloudesta sitä kautta, niin valtava osa tuotetaan Siperian ikiroudan alueelta. Ja se, mitä tässä on tapahtumassa, on se, että ja tietysti siellä on iso määrä asutuskeskuksia ja kaupunkia. Venäläisten oman arvion mukaan noin 40% näistä asutuskeskuksista, kaupungista ja infrastruktuurissa on vaarassa romahtaa ilmastonmuutoksen vuoksi. Sen vuoksi, että se ikirouta sulaa. Ja itse Venäjällä, mitä on tapahtunut, niin teollisen ajan alusta, niin kun maailmassa tämä keskilämpötila, niin kuin ehkä viimeistä uutisista olette saattaneet huomata, niin on noussut 1,3-1,5 astetta. Venäjällä se pohjoisena valtiona isolta osalta se on noussut noin 2 astetta ja vuodesta 2020 lähtien. Ja se, mikä on kuvaavaa, on se, että Siperian keskilämpötila on noussut 5 astetta.
Siellä on tapahtunut sama, mitä arktisilla alueilla, joka saa Grönlannin jäätiköt sulamaan. Venäjän ongelma ja Siperian ongelma on se, että se vapauttaa sieltä ikiroudan alta samalla nämä ikiaikaiset suot ja muut, mistä taas nousee sitten sellaiset metaanikaasut tähän ilmakehään, että se on ihan sama, mitä me tehdään sen jälkeen ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi, karkeasti sanoen. Se nollaa ja vie miinuksen puolelle pahimmillaan tämän tilanteen, jos näin pääsee käymään. Samalla kun olette ehkä kiinnittäneet huomiota uutisissa Siperian jatkuvista metsäpaloista, joista sanotaan, että kun se on korruptoitunut ja ne ryssii kaikki, että sen takia ei saa niitä sammuksiin. No siinä on osittain varmaan siitäkin kysymys, mutta kuten jo mainitsin, niin tässä oli mennä kesänä, oliko se viime vai toissa kesänä, koko Australian keskiosa paloi. Siperiassa on ihan sama kysymyksessä perusongelmana. Ihmiset on yhtä huolimattomia siellä kuin Australiassa, Kaliforniassakin, Italiassa, Espanjassa, Kreikassa. Se on 16 kertaa kuivempi tällä hetkellä viime vuosina ollut Siperia kuin aikaisemmin ilmastonmuutoksen ansiosta. Paitsi lämpötilat on noussut, niin tämä, että siellä sataa niin paljon vähemmän, se maa kuivuu, johtaa siihen, että se mahorkan natsa, joka sinne heitetään, tai metsästäjien tulet, jota huonosti sammutetaan, tai kipinä junaraiteista saattaa roihauttaa sen hallitsemattomaan paloon. Tämä on toki erittäin suuri ongelma myöskin tätä kautta koko Venäjälle, miksi niiden pitäisi olla mukana tässä ilmastonmuutoksen vastaisessa toiminnassa. Ne ovat sitoutuneet siihen, mutta ne on heikosti mukana ja ne tulee aika tavalla muuta maailmaa tai kehittynyttä maailmaa jäljessä. No, energiapolitiikka liittyy tähän tietysti se Venäjän uusiutuvan energian käyttö kehitys on ollut valtavan nopeata ennen sotaa, mutta se mikä osuus uusiutuvasta energiasta tulee, niin se on naurettavan pientä. Se on sellaista, puhutaan muutamasta prosentista korkeintaan. Niillä on edellytykset lisätä sitä huomattavassa määrin, mutta se ongelma on tietysti se, että oligarkkien ja valtion omistamat öljyyhtiöt on niin tuottavaa nykyisille johdolle ja heidän lapsille ja lapsenlapsillensa, että siellä ei sellaista niin kuin pidemmän perspektiivin näkemystä, ylisukupolvista näkemystä tämän maailman pelastamiseksi ja Venäjän pelastamiseksi näytä välttämättä olevan. Lisäksi iso osa investoinneista, joita energiasektorille tuotetaan, niin menee näiden kaasu- ja öljyteollisuuden infrastruktuurin ja tuotantokapasiteetin ylläpitämiseen. Mutta joka tapauksessa niin Venäjähän ei ole tässä tietenkään yksin ja ainoa, joka sitä öljyä ja kaasua tuottaa ja tuottaa ilmeisen pitkään vielä. Venäjän tulo kaasu- ja öljymarkkinoille tapahtui 70-luvulla ja kun mietitään sitä, miksi tämä ilmastonmuutos on niin nopeasti edennyt tässä viimeisten vuosikymmenten aikana, katsoin tilastoja, jotka kertovat, että vuodesta 70 vuoteen 90, eli 20 vuodessa, jolloin Neuvostoliitto tuli energiamarkkinoille, niin energian kulutus kasvoi maailmassa 70%. 70% 20 vuodessa. Ja sen jälkeen se on taas seuraavan 20 vuoden aikana kasvanut toiset 70%. Se, mitä on tapahtunut, eli vuoteen 19 mennessä, eli Putinin kauden aikana. Ja tämä selittää sitä myöskin, että miksi Putinilla oli valtaan noustessaan 2000 sen jälkeen, kun Venäjä sai jotenkin asiansa järjestykseen sekavan 90-luvun jälkeen, niin miksi siellä tavallaan tapahtui se nousu, talouden ja nousu ja yhteiskunnan vakiintuminen, vakaantuminen. Palkat ruvettiin maksamaan, eläkkeet maksamaan ja myöskin tavalliset ihmiset pääsi jollakin tavalla ainakin aika iso osa niistä osalliseksi niistä
niistä Venäjän taloudellisesta kehityksestä. Venäjä otti yksinkertaisesti käyttöönsä sen kapasiteetin 2000-lukuun alkuun mennessä, joka oli käyttämättä 90-luvun kuluessa, kun Venäjän bruttokansantuote, siis ihan Venäjän bruttokansantuote, romahti noin 50% Neuvostoliiton kaaduttua. Niiden ei tarvinnut olla kovinkaan taitavia talousmiehiä, sen enempää Putinin kuin näiden Jeltsinin hallitustenkaan tai Putinin hallitusten. Se oli melkein, tuli tässä maailmantalouden nousukauden aikana, kun automaattisesti koko tämä tilanne. Ja samalla tietysti vastaavasti hiilidioksidien määrä, päästöjen määrä ilmakehään on kasvanut valtavasti. Ja tämä tavallaan kertoo sitä, että ei ole kysymys nyt kun puhutaan öljystä ja öljy- ja kaasuriippuvuudesta, kysymys ei ole pelkästään Venäjän ongelmasta, kysymys on globaalista ongelmasta, kysymys ei ole pelkästään Euroopan ongelmasta eikä edes Euroopan muutettavissa, vaikka Eurooppa voikin näyttää tietä ja johtaa parempaan suuntaan kehitystä, mutta tämä koskee koko maailman taloutta. Ja siinä mielessä niin ilman todennäköisesti vastaavia samantapaisia yhteistä tahtotilaa ja ponnisteluja kuin missä onnistuttiin COVID-rokotteiden kehittämisessä yhteistyössä, maailmanlaajuisessa yhteistyössä, jos emme oikeasti kyetä tässä tekemään näissä kysymyksissä myöskin yhteistyötä, niin tilanne on aika huono ja menossa edelleenkin huonoon suuntaan. Ja kyllä me tässä niin kun se ongelma on, että me tarvitaan myöskin Venäjä näihin yrityksiin, hankkeisiin mukaan. No, itse Venäjästä. Venäjän se, mikä sitä estää näiden omistajien ja valtion riippuvuuden, öljy- ja kaasuteollisuuden riippuvuuden ohella, niin, tai luvut, jotka siitä kertovat, on, että öljy ja kaasu on noin 40% Venäjän teollisuustuotannosta. Ja niin kauan kuin mitä enemmän Venäjä, tämä paradoksi on, että mitä enemmän Venäjä on nyt eristyksissä sanktioiden kohteena, oikeutettujen sanktioiden kohteena sen hyökkäyksen johdosta, mutta että se kääntöpuoli on se, että sen tiukemmin se on turvautunut ja takertunut sitten ennen kaikkea öljyn vientiin, jolla on maailmanlaajuiset markkinat, jota voidaan viedä laivalla nesteytetyn maakaasun lisäksi, jossa se on itse asiassa onnistunut omalta kannaltaan aika hyvin luomaan, kehittämään uudet öljymarkkinat omalle tuotannollensa. Mä tiedämme, että Eurooppa ostaa myöskin venäläistä öljyä, jalostettua Intiassa jalostettua öljyä Euroopan markkinoille. Venäjä vie siis Intiaan raakaöljyä, Intia jalostaa ja myy Eurooppaan. Tämä on niin kuin aika hankala yhtälö, ja Venäjän kannalta tämä on erittäin iso asia. Laskentatavasta riippuen öljy- ja kaasukauppa, energiakauppa, niin se on muodostaa 10-20% niiden bruttokansantuotteesta. Ja niiden tavaraviennistä, niin tämän energiasektorin osuus on noin 60%. Et siinä mielessä se on merkittävä. Toisaalta sitä ei voi eikä kannata ylikorostaa. Venäjä ei romahda, vaikka sitä rokotetaan öljy- ja kaasukaupassa, koska sitten taas maailman mittakaavassa Venäjän riippuvuus näistä vientituloista on aika tavalla sellaista öljyn energiatuottajan valtiosta keskitasoa, ja noin julkisista varoista tai budjettiin sisään tulevista varoista sekä federaation tasolla, eli Moskovan tasolla, että alueiden tasolla, niin tämä energiasektori on ollut keskimäärin semmoista 20-25% sen osuus. Ja nyt taas niin kuin kääntöpuolena on ollut, että sanktioiden vuoksi Venäjä on joutunut kehittämään lännestä riippumatonta teknologiaa ja talousyhteistyötä Aasian ja Kiinan kanssa, Intian kanssa,
laajasti ottaen Aasian kanssa ja nostamaan. Se on nostanut esimerkiksi kotimaisen elintarviketuotannon maataloussektorin melkoiseen nousuun, joka on korvannut taas sitä, mitä ne on menettänyt sitten sanktioiden vuoksi. No, niiden ongelma on myöskin sitten demografia ja työvoima, niin kuin harmaantuva Eurooppakin, niin myöskin Venäjä on sillä ongelmissa sen kanssa, että väkimäärä vähenee, ihmisiä kuolee enemmän kuin syntyy. Hedelmälliset ikäluokat ovat niin pieniä, että tämä kehitys tulee jatkumaan pitkään. Pandemian aiheuttama ylikuolleisuus oli noin 1 000 000 ihmistä, karkeasti arvioiden. Ja nyt tämän sodan aiheuttamat ihmismenetykset, joka tarkoittaa siis aktiivityöiässä olevia nuorempia ja vanhempia miehiä, niin sitähän me emme tiedä. Tiedämme noin, että noin 1 000 000 työikäistä nuorempaa miestä on paennut ulkomaille, perheitä on seurannut perässä, ja sitten kuinka paljon siellä on kuolleita ja haavoittuneita, niin ei oikeasti tiedä kukaan. Arviothan on liikkuneet siinä 200 000 ja 300 000 välillä, joka tarkoittaa sitä, että Venäjä kohtaa paitsi ylipäänsä työvoiman saatavuuteen liittyvät ongelmat, niin myöskin se, että sen koulutustaso ei ole aina kulkenut perässä sen tuotannon ja teollisuuden tarpeiden perässä. Venäjällähän on siis korkeatasoinen tämmöiset niin kuin akateeminen tutkimus luonnontieteissä ja fysiikka, kemia, matematiikka ja tämän tapaiset, mutta sitten niillä on ollut aina ongelmia sitten tuottaa sellaista niin kuin insinöörityyppistä ja sellaista, jotka innovoi uutta tuotantoa, uusia tuotteita ja ratkaisee tällaisia käytännön ongelmia. Sähköjohtojahan ne osaa yhdistää hirveän luovasti sitten milloin mistäkin, se ei ole ongelma, mutta sitten tämä muu, tästä puuttuu joku välistä ja se on edelleenkin, jos ei ne saa tätä nuorisoa ja nuoria, myöskin nuoria miehiä koulutukseen, vaan ne pakenee ja kuolee tuonne sotaan, niin se tulee entistä suuremmaksi ongelmaksi. Venäjä muistuttaa hyvin demografisesti samantyyppistä tilannetta kuin Suomessa, paitsi että siellä on elinajan odote on edelleenkin paljon alhaisempi kuin OECD, kehittyneissä OECD-maissa. Se on, meillä täällä se on keski-ikä on noin 80 vuotta, niin Venäjällä se on edelleenkin noin 7 vuotta alhaisempi, vaikka se on noussut niistä katastrofivuosista, jolloin se oli reippaasti alle 70 vuotta. No, eläkeläisten osuus tulee nousemaan, kasvamaan, ja Venäjä ei ole vielä ratkaissut myöskään tätä eläkkeiden maksuun ja sosiaaliturvakuluihin liittyvää kysymystä, eli niin sanottua hyvinvointiyhteiskuntakysymystä, ja se tulee tietenkin vaikuttamaan siihen Venäjän tulevaisuuteen aika paljon. Tähän asti ne on rahoittanut niitä nykyisestä sotakassasta, eli hyvinvointi- ja valuuttarahastosta, johon kerättiin rahaa energian myynnillä, jota taas tuli sitten niin paljon, ettei ne oikein keksinyt mihin investoida niitä rahoja, mutta tämä on yksi ongelma. Tosin täytyy sanoa, että sekin kassa on paisunut tässä ja kasvanut aika tavalla nyt, kun ne onnistu kääntämään ton erityisesti öljyviennin maailmalla uusiin suuntiin tuonne etelän ja Aasian idän suuntaan. No, Venäjän intressit tällä hetkellä, voisi sanoa, että periaatteessa Venäjä tarvitsisi Eurooppaa, kuten Eurooppa tarvitsee monessa suhteessa Venäjää. Ihan pelkästään paitsi niiden luonnonvarojen vuoksi, niin myöskin se iso asia, että jos ei Venäjä ole mukana Euroopan turvallisuusarkkitehtuurin rakentamisessa ja kovan turvallisuuden tuottamisessa, niin silloin se tarkoittaa, että maailma näyttää tältä, miltä se näyttää nyt.
Euroopassa. Ja se on tavallaan se niin kuin meidänkin motivaatio sille, että kyllä tämä joku ulospääsy tästä sodastakin pitäisi löytyä. Toisaalta Venäjä on tällä hetkellä kääntynyt aika radikaalisti kohti itää. Se on tehnyt sen saman, se on pitkän aikaa tehnyt sitä, että se on pyrkinyt lisäämään strategisesti Kiina-yhteistyötä, talousyhteistyötä, kehittänyt myöskin sotilaallista turvallisuusalan politiikan yhteistyötä sen kanssa. Ja tässä näyttää siltä, että Venäjä on ainakin näköpiirissä olevaan tulevaisuuteen asti luopunut siitä ajatuksesta, että Eurooppa myöskin omalta puoleltaan, että Euroopan kanssa syntyisi yhtään mitään lähempää tai laajempaa yhteistyötä. Ja se, kun se suhde ja arvio on molemmin puolin tällainen, se kyllä se tarkoittaa silloin sitä, että tässä mennään varmaan pitkän aikaa siten, että nämä Euroopan ja Venäjän välit ovat aika nollissa ja Venäjän yhteistyö Kiinan suuntaan taas ja tuon etelän suuntaan kehittyy. Venäjän kannalta se on ongelma sikäli, että Venäjä on junioripelaaja Kiinan rinnalla. Jos katsotaan bruttokansantuotetta, taas maailmanlaajuista bruttokansantuotetta, niin Venäjän bruttokansantuotteen osuus on alle 2% maailman bruttokansantuotteesta. Vielä kylmän sodan aikana Neuvostoliiton osuus oli noin 14%. Nyt tällä hetkellä, niin kun Venäjän osuus on siis se alle 2%, noin suurin piirtein 2%, niin Kiinan bruttokansantuoteen osuus lähentelee semmoista 15-17%. Ja tämä kertoo tietysti siitä, että Venäjä on, se suhde Kiinan ja Venäjän välillä, se on yksipuolisen rakkaussuhde. Venäjä siinä on enemmänkin saamapuolella. Kiinan, ne kaasuputket, jotka sinne Kiinaan rakennetaan, niin jos niin kuin vähän karrikoiden pelkistää, niin Kiina maksaa siitä kaasusta sen, minkä se haluaa. Ja tällä hetkellä se toinen Kiinaan menevä kaasuputki, sen rakentaminen on pysähdyksissä, siis Gazpromin rakentama kaasuputki, pelkästään sen takia, että se ei ole kannattava niillä Kiinan hinnoilla rakentaa sitä, investoida sitä putkea. Et se on se, minkä kaasussa Venäjä menettää. Mutta nyt kannattaa sitten taas muistaa, että energian vientituloista se kaasun osuus Venäjän tulomuodostuksesta, niin se oli vain se 10%. Ja kun ne lisää ja kasvattaa sitä nesteytetyn kaasun tuotantoa ja sen vientiä markkinoille, joka ei sitten taas tällä hetkellä vielä ole sanktioitua myöskään lännessä, ne on tehnyt tätä rakennemuutosta ja korvaavaa muutosta aika pitkään jo. Mutta tämä Kiina ei ole Venäjälle siis helppo asia. Ei ne halua nähdä, että Kiina ottaa Venäjän talouden haltuun. Että kiinalaiset asuttaa Siperian ja perustaa sinne omat ylemmän luokan asuinalueet Pietariin ja Moskovaan. Sitä paitsi venäläisten Kiina-pelko tai keltainen pelko, niin tämmöinen rasistinen asennoituminen myöskin asennetasolla, niin se on vähintäänkin yhtä vankka kuin Euroopassa. Että tässä se Venäjä tarvitsisi ilman muuta ikään kuin Kiinan, vähintäänkin yhtä paljon kuin Eurooppa, niin Venäjä tarvitsee Kiinan vaikutusvallan tasapainottamiseksi ja siihen ikään kuin vastavoimaksi, niin Venäjä tarvitsisi Eurooppaa. Tämän johdosta niin tämä ei ole yksinkertainen asia Venäjälle. Tämä on tietyllä tapaa strateginen tilanteen pakosta tehty ratkaisu. Kyllähän se on johtanut siihen, että Venäjän ja Kiinan välinen kauppa, niin sehän on kasvanut aivan huimasti. Se kasvoi sodan alkamisen jälkeen 22, niin yli 30%, ja Venäjän vienti, pääasiassa energiaa, niin kasvoi semmoinen 50%, että siinä tapahtui tämmöinen rakettimainen hyppäys, mutta samalla se loi tämän erittäin tiukan riippuvuussuhteen Venäjälle Kiinasta. Ja kyllä se näkyy siinä, että Venäjä
jos se nyt jotain joutuu kuuntelemaan, niin on Xi Jinpingiä, Kiinan johtajaa tällä hetkellä, ja se ei tietenkään ole se, mitä Venäjä olisi ja Putin olisi toivonut. Se, millä Venäjä yrittää tasapainottaa tätä tilannetta, niin tällä hetkellä on BRICS-yhteistyö, siis Brasilia, Intia, Kiina, Etelä-Afrikka ja Venäjä liittouma, joka nyt Johannesburgin kokouksessa laajeni usealla uusilla jäsenillä, jossa Venäjä pääsee sitten peluttamaan vaikkapa, tai siellä tapahtuu tasapaino, se Kiina ja Intia on vanhoja kiistakumppaneita, ja molemmat kuuluu tähän samaan konklaaviin, ja Venäjä on taas molempien kanssa hyvissä väleissä, että tässä on niin kuin tällaisia kuviota, mutta mä en nyt tässä tämän esitelmän puitteissa mene sen syvemmälle, kuin totean vaan, että jälleen kun pannaan suhteeseen näitä maita, G7, kehittyneet teolliset länsimaat, Japani mukaan lukien, jos länsimaaksi voidaan sanoa, mutta kehittyneet valtiot, G7-valtiot, niiden bruttokansantuote on huomattavasti pienempi jo tällä hetkellä kuin BRICS-maiden bruttokansantuote. Tämä niinku kertoo vaan siitä, että maailman tavallaan tämmöinen voimatasapaino ja se mitkä alueet on merkittäviä, niin se on muuttunut niin, että Euroopan suhteellinen asema ja myöskin Yhdysvaltojen suhteellinen asema on heikkenemässä, ja siellä se Tyynen valtameren ympärillä oleva Aasia ja Intia, otetaan Intia siihen mukaan, Venäjä, ja sitten on Afrikka, Etelä-Afrikan ja muutamien muiden maiden johdolla, niin ne on jo muodostanut löyhän ja vielä aika alkutekijöissä olevan, mutta silti tärkeän yhteisen tahtotilan haastaa tätä maailmanjärjestelmää, joka on syntynyt tietysti aika tavalla kehittyneen lännen sanelemana ja kehittynyttä länttä hyödyttävien pelisääntöjen luomisen kautta. Toki siinä on myöskin sitten semmoisia kysymyksiä kuin ihmisoikeudet ja muut vastaavat, jotka pitäisi ovat universaaleja ja pitäisi olla kaikkien jakamia, mutta näinhän ei tietenkään ihan nyt ympäristöäkin katsoen Lähi-idästä lähtien, niin ei ole. No, Venäjän väestö, mä puhuin taloudesta, Venäjän väestö on tällä hetkellä myöskin, jos pannaan mittasuhteita, niin se on alle 2% maailman väestöstä, kiinalaisia on se 19%, intialaisia noin 20%. Tämäkin yhdysvaltalaisia 4%. Ja Kiinan ja Yhdysvaltojen talous on suurin piirtein tällä hetkellä yhtä suuri bruttokansantuoteosuudeltaan. Tämäkin vaan kertoo sitä, että jos me halutaan, niin me voidaan ottaa se Euroopan unioni tähän yhdeksi suureksi toimijaksi, just niin hajanaisena tai yhtenäisenä, niin toimintakyvyttömänä tai toimintakykyisenä kuin se onkaan, mutta on se tietysti BRICSiin verrattuna, Euroopan unioni on enemmän institutionalisoitunut toimija, mutta että joka tapauksessa niin me nähdään, että kehityksen suunta on ollut ja tulee olemaan pitkän aikaa se, että meidän tavallaan täällä Euroopassa ja myöskin Yhdysvalloissa, niin rooli tulee väistämättä monella tapaa pienenemään. Hyppään tuon aseviennin ja ydinvoiman sillä tavalla yli nopeasti. Sehän on niitä alueita, joilla Venäjä on tähän asti ollut melkoinen voimatekijä maailman ydinvoimamarkkinoista. Ennen sotaa Venäjä hallitsi noin 70%. Ilmastonmuutoksen vastaiset toimet ja energian tarpeen lisääntyminen monissa maissa niin loi sille lisää markkinoita. Nyt Euroopassa, kuten tiedetään, niin Venäjä ei enää rakenna paitsi Unkarissa.
Mutta sama on käynyt nyt sitten myöskin Venäjän aseviennille, se tarvitsee ne aseensa tuolla Ukrainan sodassa. Ennen sotaa Venäjä hallitsi noin 1/5 maailman asemarkkinoista heti toisena Yhdysvaltojen jälkeen. Se vei liittolaisillensa. Saa nähdä, kuinka paljon se nyt sitten tulee menettämään tässä. Euroopan aseteollisuuden nostaminen Ukrainan sodan kirittämänä, niin tulee ilmeisesti syömään Venäjän asemarkkinoiden markkinoita. Viime vuonna Venäjän ase hallitsi asemarkkinoista 11%. Se on, kun verrataan sitä edellisiin pari vuotta aikaisempaan tilanteeseen, jolloin sillä oli 23% asemarkkinoista. Se on menettänyt siis puolet niistä nyt tällä hetkellä haavaa. Et se on ollut Venäjän harvoja ydinvoima-avaruusteknologian, joidenkin nanoteknologian alojen lisäksi, niitä aseteollisuus, niitä Venäjän harvoja high-tech-alueita, joka on paitsi kuten kaikkialla maailmassa äärettömän korruptoitunut, niin myöskin se alue, jolla hankitaan ystäviä ja vaikutusvaltaa. Jos ei ystäviä, niin ainakin riippuvuutta tai vaikutusvaltaa ostajiin. No, nyt viimeisenä asiana Venäjän lännen suhteesta voisi sanoa se, että noin pitkällä perspektiivillä niin kyllä Venäjä ja Eurooppa on riippuvaisia toinen toisistaan monella tapaa. Niiden tulevaisuuden kohtalot on sidottu monella tapaa toisiinsa. Ja se niin kuin ensimmäinen asia tietysti on, että meidän pitäisi se kolmas maailmansota kyetä välttämään. Ainakin täällä Euroopan alueen ylipäänsä kehitysmahdollisuuksien takaamiseksi, ihmisten hyvinvoinnin takaamiseksi. Venäjä oli äärettömän riippuvainen EU:sta paljon enemmän kuin EU oli riippuvainen Venäjästä taloudellisesti ja teknologisesti. Nyt se muutos on tapahtunut, sitä riippuvuutta ei enää ole. Se riippuvuus, mikä on, niin pelkistyy ehkä nyt sitten ydinaseisiin ja Venäjän sotimiseen Ukrainassa. Ja kyllä se tietysti kaikkien meidän etu on, että tämä sota ei eskaloidu. Ja että siinä päästään jossain vaiheessa ratkaisuun, jossa kyetään luomaan uusi eurooppalainen turvallisuusarkkitehtuuri, johon Venäjä saadaan sitoutumaan myöskin. Se on pitkällä tähtäimellä yhteinen etu. Tapahtuuko se sitten 10 vuoden vai 30 vuoden kuluttua, niin sitä ei kukaan osaa sanoa. Ei kukaan voi tietää. Se riippuu hyvin pitkälle myöskin siitä, että mikä tuo sodan lopputulos tulee olemaan, valitettavasti. No sitten toisaalta niin tästä sodastakin huolimatta, niin Länsi ja Venäjä on tehnyt edelleenkin jonkun asteista kontrolloitua yhteistyötä konfliktien eskaloitumisen välttämiseksi sekä Lähi-idässä, Iranin ydinasediili, Syyrian sisällissota, Afganistan vain mainitakseni, ja ydinaseiden leviämisen rajoittamisessa. Ja tietysti se, mikä on tavallaan traagista, mutta kuvaavaa, on tietysti se, että se, mikä on varmaankin ainoa asia, mikä on estänyt Ukrainan sodan eskaloitumista vielä laajemmin, vielä verisemmäksi, niin on ollut se, että kysymys on ollut ydinasevalloista. No sitten, jos katsotaan sitä Venäjän tulevaisuutta, niin tietysti Putinilla on biologinen ikä, kaikki ei vaan riipu Putinista, kysymys on aika paljon poliittisista, kulttuurista, instituutiosta, demokratian puutteista siinä maassa, joka ei ole mikään uusi asia, mutta että toisaalta niin kaikki mielipidetutkimukset ennen sodan syttymistä, jotka voidaan pitää sen vuoksi jollakin tavalla suuntaa antavina ainakin, niin kertoo, että se mitä venäläiset ihmiset ovat halunneet, niin on se, että ne ykkösasia on ollut koko ajan, että ne haluaa korruption pois.
korruptiota vähemmäksi. Kakkosasia on ollut, että ne haluaa vallan kontrollia. Ja ei ne halua länsimaista demokratiaa, koska ne rinnastaa länsimaisen demokratian Jeltsinin ajan 90-luvun katastrofivuosiin tavallisille ihmisille. Ne haluaa vallan kontrollia ja ne haluaa vaikutusvaltaa omiin asioihinsa, joka on hyvin pitkälle sitä, mitä demokratialla ymmärretään tietysti kapeastikin ottaen. Ja sitten kun niiltä kysytään, niin ei ne halua Stalin tyyppistä hallintoa missään tapauksessa. Ne kaikki kyselyt osoittaa, että heidän mielestään Stalin oli roisto, kriminaali, massamurhaaja ja niin edespäin, kun kysytään Stalinin hallinnon herättämistä ajatuksista, että mitä mieltä ne on siinä. Ja sitten jos niiden identiteetistä kysytään, niin valtaosa venäläisistä ennen sodan syttymistä oli sitä mieltä, että ne on eurooppalaisia. Ne haluaa olla eurooppalaisia, niillä on eurooppalainen kulttuuri ja yhteys. Ja tämä on sellainen, ehkä syyllistyn ylioptimismiin, mutta ei nämä kulttuuriset asiat ja tämmöiset asiat, niin ei ne kauhean nopeasti kuitenkaan totaalisesti kokonaan häviä. Että mä tahdon ajatella niin, että tämä luo jonkunlaisen perustan sitten, kun joskus Venäjällä muutosta alkaa tapahtua, niin myöskin uudenlaiselle Venäjän rakentamiselle, ehkä taas niissä pitkissä aalloissa, niin sen uudistumiselle ja jonkun sortin demokratisoitumiselle jälleen kerran parempaan suuntaan. Miten ne siinä taas onnistuu? Käykö niin kuin Tšernomyrdin sanoi aikana Putinin aikana, että parhaamme yritimme, mutta kävi niin kuin aina? Vai kuinka siinä käy, niin en tiedä, mutta ei se niin kuin tavallaan, eihän se geneettisesti ole venäläisistä kiinni, että ne on tässä tilanteessa ja etteikö siellä voisi muutakin tapahtua. Et se meidän pitäisi muistaa. Ja siinä mielessä tietysti niin itse ajattelen, että niitä yhteyksiä sinne Venäjälle ja venäläisiin pitäisi ylläpitää, eikä niitä demokraattisesti ajattelevia sodan vastustajia pitäisi sinne yksin jättää. Et se on, mun mielestä se on vähän niin kuin meidänkin eettinen velvollisuus tukea niitä siellä ja auttaa. Yliopistolla me pidetään yhteyttä kollegoihin, eikä me pidetä yhteenkään niin sanottuun militaristi-putinistiin yhteyksiä, eikä me tunnetakaan kauhean paljon niitä. Ja kun niiden kanssa keskustelee, niin kyllä ne sanoo, että ne edelleenkin yliopisto-opetuksessa myöskin opiskelijoiden kanssa keskustelee tästä sodasta ja käy kriittistä keskustelua. No, sodan loppua ei voi ennustaa. Sota etenee omin loogisin ja epäloogisin askelinsa, mutta niin kai se on, että siinä vaiheessa kun Venäjä ja Ukraina molemmat päätyy siihen johtopäätökseen, että sodan jatkamisella saavutetaan vähemmän etua kuin sen lopettamisella. Ja siinä vaiheessa se loppuu sitten. Ja se, että milloin tämä tilanne tulee, niin se taas riippuu hirveän monesta tekijästä. Se riippuu siitä, että mitä Yhdysvaltojen presidentinvaaleissa käy niiden tuella Ukrainalle, mitä Eurooppa tekee. Myöskin se, miten Ukrainan omat voimat riittävät, ne heidän kuollon tappionsa ovat myöskin täytyy olla äärettömän suuret, se on sotasalaisuus, mutta että niiden hyökkäyksessä meni paljon miehiä ja selkeää sotaväsymystä on myöskin sillä puolella näkyvissä. Eikä me tiedetä tietenkään, että mitä Venäjän sisäpolitiikassa tapahtuu, milloin Venäjän poliittinen eliitti esimerkiksi osa siitä kääntyisi, tekisi johtopäätöksen, että Venäjä on menossa Putinin tiellä täysin väärään suuntaan ja täytyisi vaihtaa johto, luoda uusi valtakoalitio, ehkä osan oppositiota kanssa, osan alueita kanssa ja vaihtaa se johto, tehdä niin sanottu palatsi vallankumous tai vallankaappaus, kuten valta on aika monta kertaa aika monessa entisessä neuvostotasavallassa vaihtunut. Mutta emme todellakaan tiedä, miten tässä käy. Tämä on tämä sodankäynnin
edellytyksistä, jatkamisen edellytyksistä riippuu nyt sitten aika paljon. Ja ne on sotasalaisuuksia, jolloin sieltä täältä ulkopuolelta on kauhean vaikea sitten ihan oikeasti tehdä sitä ihan oikeata, tarkkaa analyysiä. Täytyy vaan toivoa, että se muu mahdollinen dramaattinen käänne, kuten vaikkapa joukkotuhoaseiden käyttäminen, josta aina välillä on keskusteltu taktista ydinaseista tai kemiallisten aseiden laajamittaisesta käyttämistä, että se ei toteudu ja muuta tätä asetelmaa sit sitä kautta. Mutta nyt mä oon varmaan puhunut ihan riittävän pitkään, että meni pikkusen yli sen puolen tunnin huomaan. Kiitos. No, näin tässäkin. Joo. Tuli aika paljon asiaa ja semmoista, mistä ei ole pitkään aikaan kuultu mitään. Mutta mä luulen, että me jatketaan saman tien Vapun ja Ilkan puheenvuorolla. Haluatteko te kaksi mikrofonia? Kyllä me yhdellä ja joo. Vappu puhuu ensiksi. Mulla on nimittäin leuka kipeä liasta puhumisesta elämäni aikana. Niin. Okei, semmoistakin tapahtuu. Joo, hyvät ystävät. Onpa hienoa nähdä näin paljon väkeä täällä. Ja kiitos Markku, erinomainen puhe. Balansoitu, tasapainoinen joka suuntaan ja niin tietorikas. Tämä on juuri sitä tietoa, jota me kaikki tarvitaan ymmärtääksemme, missä ollaan ja minne mennään. No, me ei olla tämän alueen professoreita ollenkaan. Päinvastoin me ollaan kansalaisaktivisteja ja me tehdään tällaista kansalaisdiplomatiaa. Kuljetaan kaikissa kummallisissa paikoissa ja varsinkin kun me ollaan oltu tässä IPPNW, International Physicians for the Prevention of Nuclear War, kansainväliset lääkärit ydinsotaa vastaan liikkeessä sen perustamisesta alkaen, niin meillä on kontakteja kaikkiin mahdollisiin paaria maihin, joten me ollaan koluttu Pohjois-Koreat ja Iranit ja Pakistanit ja kaikki Intiat, mutta meidän kontakti Venäjään, niin se on kyllä paljon vanhempi, koska kuinka monta vuotta, Ilkka? 60 vuotta sitten olimme ensimmäistä kertaa. 61 mä luulen. Joo. Eli kun me opiskeltiin lääketiedettä ja siihen aikaan oli sellainen oppiaine, jonka nimi oli hygienia, niin meidän hygienian professori Leo Noro vei kokonaisen kurssin bussilla Pietariin, Leningradiin tietenkin. Ja siellä me oltiin ja nähtiin kollegoita ja opiskelijoita ja tutustuttiin ihanaan kulttuuriseen Pietarin kaupunkiin, joka vei meidän sydämen. Ja sen jälkeen hän sinne pääsi myös ihan turistimatkoille, jotka olivat omansa laisia tietenkin, mutta se kaunis lumoava kaupunki, se jäi kyllä mieleen. Ja näinhän me on pidetty ystävyyksiä yli Venäjän ja yli Ukrainan tähän päivään asti. Ja viimeksi käytiin Moskovassa tässä juuri ennen joulua, mutta oli se vähän vaivalloista, kun piti mennä Istanbulin kautta. Ja kun meillä oli vähän semmoinen säästömatka, niin me nukuttiin sitten menneen ja tullen yksi yö siellä Istanbulin lentokentän tuoleilla. Mutta ystävät toivotti meidät todella lämpimästi tervetulleiksi. No kerrohan nyt Ilkka seuraavasti. No hän on kirjoittanut sellaisen teoksen Venäjä Mon Amour. Venäjä, se tulee Hiroshima Mon Amour Resneen elokuvasta, jos olette nuoruudessa nähnyt. Ja se on ilmestynyt myös venäjäksi. Ne ovat samoja kirjoja, paitsi venäjänkielisessä kirjassa on myös puheeni Trumpille ja Putinille. Se on ainoa paikka, jossa Putinin nimi mainitaan. Pidin sen ylioppilaskunnan tai vanhan ylioppilastalon parvekkeelta. Sitä vierestä on puhunut myöskin aikanaan Reaganille, silloin kun hän käväsi täällä, meni Venäjälle neuvottelemaan. Siinä on kaksi kappaletta lisää. Tosiaan se puhe, jonka pidin, ja toinen on, kun Venäjän ensimmäisestä vallankumouksesta oli 100 vuotta, niin yritimme päästä Spalernajaan vankilaan, jossa olin aiemmin ollut, ja vilkunoiden suvun kanssa. 8 sukulaista ja vilkuinhan oli yksi spalerniitti eli Kalterin jääkäri. Ja Venäjän suurlähettiläs Rumjantsev, jonka muuten sukulainen oli Katarina Suuren aikana
yksi valloittaja, mutta sitten tämä Potemkin nappasi homman. Mutta Rumjantsev lupasi, että päästään viikko aikaisemmin, mutta saimme sitten Venäjän vankilajohdon kakkospäälliköltä tiedon, että emme ole tehneet myönteistä päätöstä, mutta se ei suinkaan merkitse, ettekö joskus voisi päästä. Meinasin kysyä, että mikä on pieni rangaistus, mutta olimme sitten siellä ulkopuolella. Mutta historia on pikkasen kovempaa, että me yritimme saada lapsemme venäläiseen kouluun. Ei otettu, mä olin silloin kansanedustaja. Ja se johtuu siitä, että oli Kiina-seuran varapuheenjohtaja ja tunnen hyvin Kiinan ja Venäjän väliset suhteet ja toimittanut siitä kirjankin. Ja kaikki meidän lapset osais täydellistä venäjää, mutta se siitä. Ja myöskään en saanut matkustaa sinne, kun tein piruttani sitten Venäjän terveydenhuollosta kirjan 76. Ja matkat mahdollistui 88-89. Mutta oli siinä vielä omia vaiheita, joka mielenkiintoisin oli maailman rauhanvoimien kongressi 73. Meitä oli kaksi pasivistia siellä, sitten oli rauhanpuolustajia aika paljon ja ammattiyhdysliikettä ja kaikkea muuta, iso porukka. Kaikilla muilla oli kotiryssä vieressä, paitsi meikäläisillä. Ja sitten olimme siinä Rossia hotellissa. Ja saman aikaan oli harjoitus lokakuun vallankumouksen paraatista. Ja kaikki meni siinä ympärillä kauheita vauhtia. Ja venäläiset sanoi, että nuo edessä olevat kovan luokan aseet, ne on amerikkalaisia vastaan. Sitten nämä jalkaväen aseet, ne on kiinalaisia vastaan. Se oli silloinen tunnelma. Ja meillä tosiaan oli Kiinaan aika laajat suhteet, ja on vieläkin. Niin he ovat sanoneet meille kaksi kertaa aika kovat sanat. 87 ennen Tiananmenin vallankumousta he sanoivat, että Venäjä, heidän rauhanjärjestö oli perustettu. Hyvin läntisen tapainen siihen aikaan, joka on muuttunut toki. Sanoi, että niin, Venäjän kaukoitä on ollut aikanaan meidän, mutta se ei ole tällä hetkellä ongelma. Ja toiseksi he sanoivat myöhemmässä vaiheessa, Kiina tarvitsee rauhaa 50 vuotta. Se taisi olla siinä samassa, eli vuoteen 37 asti. Ja kun tämä sota alkoi, olimme tuolla Slovakiassa, tulimme samana yönä takaisin, ja lisäksi meidän ukrainalainen ystävän vaimo synnytti tuolla naistenklinikan kellarissa sodan jälkeisenä yönä lapsen. Niin sanon ensimmäiseksi, jaha, meneepähän Kiinan bussiin oikein kunnolla. Ja siitä voidaan vähän jatkaa enemmänkin. Siitä tuli jo hiukan tuossa ja olemme siitä venäläisten kanssa puhuneetkin. Mutta mehän ollaan naapureita. Venäjä on tossa ja se tulee aina olemaan. Meillä on pitkä raja ja meillä on paljon yhteyksiä molemmin puolin. Meillä on ollut niitä mainioita aikoja, jolloin matkustettiin ees ja taas, ja ihana juna meni 3,5 tuntia yhtä pitkä kuin tästä Vaasaan, niin pääsi Pietariin, ja kuinka se kaikki toimi todella hyvin. Ja meidän koko itäpuolen kauppa ja monet muutkin asiat niin toimi hyvin. Meillä oli monenlaista yliopistoyhteistyötä. Mä oon todella iloinen, jos te pidätte yhteyksiä kollegoihin, koska aika moni yliopistokin on tulkinnut EU-määräykset niin, että nyt on kaikki poikki. Ja sehän on vihoviimeisintä, mitä me voidaan tehdä. Jos me katkaistaan yhteydet ystäviimme, ihmisiin, joita me on tunnettu, toimiin, joita me on aloitettu ja joita meidän pitää jatkaa, niin sehän vasta luo sitä katkeruutta ja sitä vihaisuutta. Ja mitä me on käyty 2 kertaa Pietarissa viime vuonna ja kerran Moskovassa, niin kaikki nämä ystävien tapaamiset on olleet mitä lämpimimpiä. Ja niin todella Ilkka kertoi tästä meidän ystävästä Jurista, jonka ensimmäisenä sotayönä sai poikalapsen Mikaelin siellä Kiovan synnytyssairaalan bunkkerissa, niin siihen tapaukseen liittyy toinenkin puoli, koska meidän ystävä Vladimir Moskovasta, joka on ollut tämän lääkärit ydinsotaa vastaan co-presidenttinä monta aikaa, hänen äitinsä oli Odessassa 22. helmikuussa
ja hän, äiti kuoli, Vladimir meni sinne äitiänsä tapaamaan, äiti kuoli 2 päivää ennen sotaa. Ja viikko sodan jälkeen tai 2, niin Vladimir ottaa meihin yhteyttä ja sanoo, että hän on ihan kauhuissaan, että mitä hän tekee, hänellä on Venäjän passi, hän ei uskalla mennä edes kadulle täällä, että kuinka hän oikein tästä selviää. Ja me otettiin yhteyttä Juriin, jonka pieni lapsi oli muutaman viikon ikäinen. Ja Juri sanoi, että no tämähän pitää järjestää. Ja Bulgarian konvoin tällaisen saattuen mukana, niin Vladimir toimutettiin Moldovaan ja sieltä Moskovaan, ja näin toimii ystävyyssuhteet. Ihmiset ei sodi keskenään. Ihmiset ei todellakaan sodi keskenään, vaan jotkut järjettömät johtajat päättää tällaisista kauheista sodista, joihin sitten täytyy nuoria miehiä uhrata ihan järjettömiä määriä. No, meidän Venäjä-ystävät, niin Sergei, joka on ollut aikanansa duumassa sekä jo Neuvostoliiton aikana ja sitten nyt näin Venäjän aikana, ensin hän oli Jabloko-puolueessa ja nyt hän oli sitten tässä, mikä sen nimi nyt on, yhtenäinen Venäjä, niin hän oli aika huolissaan, hän oli Irkutskissa, asuu nimittäin Irkutskissa, että sieltä ne kiinalaiset tulee ja ne nai koko kauko-idän, ne kiinalaiset miehet, ne on aktiiveja ja työtä tekeviä ja venäläiset vaan ottaa ja juo. Ja ne tulee ja nai nämä venakot sieltä ja kohta siellä on vaikka kuinka paljon kiinalaisia, siinä käy ihan hullusti. Ja sitten Sergei joutui luopumaan, se oli varmaan 2010, kun hän kertoi meille, että ei hän nyt enää jaksa olla siellä duumassa. Kun hänen pitäisi hankkia $1,000,000 päästäkseen ehdolle ja toinen $1,000,000, jotta hän voisi toimia siellä duumassa. Ja sitten hänellä jo siinä kokouksessa, jossa me hänet tavattiin, niin oli 3 kultahampaista ja kultarenkaista miestä mukanansa, aika turskin näköisiä, ja ajateltiin, että jestas, jos tollaisten komentoon joutuu, niin eihän siellä mitään itsenäistä poliittista päätösvaltaa ole. Joten hän on nykyään yliopistossa, hän on embryologi ja tekee siellä kunnon työtä. Niin. Joo, nämä suhteet, siis lääkärit ydinsotaa vastaan -liike, joka sai Nobel-palkinnon 85. Niin se perustettiin 80 ja Suomessa jo vuonna 81, 40 vuotta vanha. Ja sen vuoksi sillä on suhteet oikeastaan kaikkiin näiden maiden ylimpiin kerrostumiin. Eli sanotaan nyt, että Pohjois-Korean, Iranin, Venäjän ja vastaaviin suurlähetteläisiin voimme edelleen pitää yhteyttä, mutta se tapa, millä puhutaan, joissain tapauksissa, ajatellaan Pohjois-Koreaa, niin se on Wittgensteinin Warumman nicht sprechen kann, darum muss man schweigen. Mutta yleensä puhe on siinä keskilinjassa, eli kaikilla symboleilla ja kaikilla muilla he puhuvat kuitenkin, mutta sanomatta niitä sanoja, joita ei saa sanoa. Ja se, mikä Venäjällä tosiaan on pulmallista, poikamme on ollut tuolla, hän on tutkija Cambridgeista ja ollut juuri Kiinassa, niin vahvasti koulutetut kiinalaiset tutkijat kokevat edelleen, että Venäjän kaukoitä on ollut heidän. Siis edelleen. Ja venäläiset toki tietävät tämän. Ei se ystävyys, mitä nyt öljyn ja kaasun homma, ei se ole syvällistä. Samaten iranilaiset. Joku sanoi, että kun annat venäläisille sormen, jos on hunajaa, he purevat sormea. Se on historiasta peräisin tai turkkilaisten näkökulma. Yhteen aikaan sanottiin, että venäläiset on yhdet ystävät. Ne on Suomessa. Siis jos oikein ajateltiin. Ja samaten olemme olleet tilaisuuksissa vielä Gorbatsovin aikana. Hän oli Nobelin rauhanpalkinnon saaneiden niin kuin yhteisön vetäjä de Klerkin eteläafrikkalaisen kanssa, ja vuosittain oli kokouksia. Ja siellä me tosiaan kysyimme yhdessä vaiheessa, kun hän sanoi, että pitäisi luoda uusi eurooppalainen turvallisuusjärjestelmä, että no, miksi ette liity NATOon? No ei, hän pullikoonut hurjasti. Ja siitä on yksi kaunis sanonta, kun ylioppilastalolla oli noin 68 mustat panterit. Ja se oli ihan täysväkeä, kun me oltiin perustettu kulttuurikeskus. Ja Musta Pantteri sanoi, että
Varsovan liitto on Naton piilojäsen. Nato on Varsovan liiton piilojäsen. Niin sillä tavoinhan tämä eskalaatio toimii tälläkin hetkellä. Joo, tästä Natosta. No, kai se nyt on itsestään selvää, että me ei olla mitään natolaisia Ilkan kanssa edelleenkään, vaikka kansa on nyt päättänyt siihen liittyä. Ja näkökulma on se, että milloin me oltiin vielä? 2008 me oltiin Moskovassa kokouksessa, jossa ihan vakavasti keskusteltiin, että mitä tapahtuisi, jos Venäjä liittyisi NATOon. Ja näkökulmat kulki siihen suuntaan, että no jaa, että sitten muodostuisi joku uusi jakolinja. Ja se muodostuisi näiden arabimaiden ja etelän ja Afrikan ja sitten taas tämän väljän rikkaan pohjoisen suhteen. Mutta näinhän ne ei sitten sitä päättäneet. Tämä NATO-hurma, joka tällä hetkellä on Suomessa, niin se on aika murheellinen myöskin siinä mielessä, koska se ruokkii sellaisia vanhoja ennakkoluuloja venäläisiä kohtaan ja myöskin ihan käsittämätöntä niin tulkintaa siitä, että jos sanot jonkun sanan hyvän Venäjästä, niin heti oot putinisti tai jotain sellaista, että sodan puolella. Ja näinhän asia ei ole. Meidän pitää voida tarkastella asioita ihan kaikessa rauhassa molemmin puolin. Se on traaginen, paha sota ja uhraa paljon ihmishenkiä, puhumattakaan sitten ympäristötuhoista ja materiaalituhoista. Ja se kummallinen juttu, jos katsotte tämä eräänlainen militarisointi on tapahtunut, että joditabletit loppuneet apteekista. Jos panee rautaa rajalle, niin se vastapuolen rauta muuten järjestäytyy magneettisesti. Se on aina selvä. Aita rajalle. Ja erityisesti rauhan liikkeeltä on viety valtionavut 60% tällä kertaa kolmatta kertaa Suomen historiassa. Kuulette nyt, milloin edeltävän kerran. Felix Iversin rauhanliitto, kansainliittoyhdistyksen puheenjohtaja, arvosteli Hitleriä 30-luvulla. Valtionavut nollaan välittömästi. Entäs toisen kerran? Tiedätte, Neuvostoliittoseura oli aikanaan ja nyt tämä on Venäjä-seura 1991 elokuussa. 70% poistettiin Venäjä-seuralta ja rauhanliikkeeltä. Rauhanpuolustajilta lähinnä, ja poistajana oli muuten Paavo Väyrynen, joka oli rauhanpuolustajien varapuheenjohtaja. Ja samalla viikolla Rauhanliitto oli vihkinyt Itämerikeskuksen, Itämeren kansalaisjärjestöjen yhteistoimintapaikaksi, ja Suomi oli tunnustanut Baltian maat. Se kolmas kerta. Ja Rauhanliiton tai rauhanliikkeen, tiedättekö kuka on ollut perustaja? Suomen ensimmäinen poliittinen pääministeri Leo Mekelin, joka kirjoitti myös 1904 Venäjän perustuslaki luonnoksen ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta ilmapiiri on tämän tapainen, mutta rahahan on vaan psykologista luonteeltaan. Siellä missä on ihmisen sydän, sinne raha saapuu. Että rauha on niin kuin idea. Ja me tullaan nousemaan ja nytkin perustettu uusi kirjasarja, kannattaa muuten seurata sitä, sen nimi on Ruusunpiikki. Se on Rosebud Oyn, ja se Ruusunpiikki-sarjasto on tullut jo pari kirjaa. Yksi on Ville Harleen Viholliskuvat, ja toinen on Aforismeja sodasta ja rauhasta, mutta sieltä tulee 10-15 kirjaa parhaillaan. Niin mistä tulee Ruusunpiikki? Pessimisti näkee jokaisessa ruusussa piikin, optimisti jokaisessa piikissä ruusun. Se taisi olla se loppulitania, ole hyvä. Voidaan. Mä sanon vielä, että täällä on muutama. Tämä kirja, jonka mä tein, se on loppumyyty. Mä teen uusinta painoksen uudella esipuheella. En korjaa tässä mitään, mutta lähinnä odotetaan, mitä saapuu. Ja tiettyjen ihmisten nimiä ei voi kertoa siinä. Mutta se on muuten venäjäksi täällä, jos jotkut haluavat. Se on vapaaehtoinen maksu. Se on Rosia Mon Amour, ja siinä kannessa on Arkangelin kunniatohtori. Ja kirjastosta saa tätä suomenkielistä myöskin. Täytyy tähän sanoa, että Ilkkahan oli täällä kirjastossa esittelemässä tätä kirjaa silloin aikoinaan
Käpylän Venäjä-seuran tilaisuudessa, jossa minä yritin häntä haastatella ja jäi mieleen se, että mä muistan, mikä se kysymys on, minkä sä itse esitit itsellesi kommentoiden mulle, että sä et kuitenkaan kysy sitä. Niin mä nyt en nyt saa millään mieleen, mutta hyvä kirja, suosittelen lämpimästi. Ja nyt saatiin vähän toisenlaista tietoa. Nyt sana olisi vapaa ja idea olisi se, että puhutaan tähän mikrofoniin, koska tätä tilaisuutta nauhoitetaan, niin kysymykset kuuluu myös sinne ja kommentit. Minähän olen siis Ulla Valkeela, Käpylän Venäjä-seuran puheenjohtaja, jonka taisin unohtaa sanoa, mutta tuolla takana katsotaan vähän, joudutte ehkä liikkumaan. Joo, mä oon Kalevi Liukkonen, että mä oon aina askarruttanut tuo, kun puhutaan tästä, mikä ongelma on tämä väestön ikääntyminen, kun meillähän kai 46, 48, 9 syntyi yli 100 000 ihmistä, ja paljonko niistä on hengissä tänä päivänä, ja 20 vuoden kuluttua niitä on vielä vähemmän hengissä. Miksi se on ongelma? No niin, haluaako joku vastata sieltä? Minäpä voisin vastata, koska mä olen sellaisen järjestön hallituksessa, jonka nimi on Help Age International, joka on kansainvälinen vanhojen ihmisten avun organisaatio. Ja ongelmana on se, että vaikka me oltiin synnytty jo kauan sitten, niin nämä hallitukset ei tahdo millään ymmärtää sitä, että väki vanhenee. Se tulee mukaan yllätyksenä ja se tulee taakkana. Mutta esimerkiksi YK:n pääsihteeri aikanaan Ban Ki-moon sanoi, että väestön vanheneminen on ihmiskunnan suurin voitto. Ja niinhän se onkin. On tapettu, saatu lastentaudit tapetuksi, on saatu ihmisten olosuhteet paremmiksi, hygienia hyväksi ja sitten lopuksi vielä ehkä jotain terveydenhuoltoa siihen mausteeksi. Ja näin meitä isovanhempia on runsaasti, mikä on ihana lahja ja sosiaalisen pääoman lähde koko kansakunnalle. Joo, täällä oli myös huomautettu, että syntyvyys on laskenut. Yksi tapa, jolla se nousee melko varmasti, mutta joka ei taho mennä kaaliin. Maksuton lasten päivähoito tai varhaiskasvatus. Tällä hetkellä se on kaksi lääkäriä, niin kuin meitä, ei nyt vielä Saarakaan ei synnytä enää, mutta 700 euroa kuukaudessa päivähoidosta, jos on koulutettu ihminen. Sillä pystyisi maksamaan asuntovelkaa ja niin edelleen, mutta tämä on yksi syy. Ja nyt, kerron nyt poliittisen juorun. Mä sain aikaan sosiaalipuolueen kokouksessa 15 vuotta sitten päätökset, että siitä tehdään maksuton. Ei ole tapahtunut mitään sosiaalipuolueen sisällä, mutta nyt on Mothers in Business, naiset vaatinut ja kokoomus vaatinut. Niin nyt se alkaa mennä kohta läpikin sosiaalipuolueessa. Eli se on vähän sama kuin me ollaan yritetty saada, otetaan nyt esimerkki, yksin asuvien maailmanlaajuista kokousta kasaan, koska se on suuri ongelma koko maailmassa. Emme ole saaneet vielä edes Suomessa siihen, mutta yhdellä tavalla saadaan. Ellei me tehdä sitä, niin ruotsalaiset tekee. Esa Tulkki kysyy nyt, mutta mä aloitan siitä, että mä kiitän teitä kaikkia erinomaisista puheenvuoroista. Ja mulla on Markulle ensiksi kysymys ilmastonmuutoksesta ja Venäjän kotimaisesta kansallisesta energiahuollon strategiasta. Onko siellä Venäjän sisällä painopiste öljyssä ja kaasussa vai muuttuuko suunta? Onko strateginen suunta kuitenkin ydinvoima? Tämä Markulle. Ja sitten Taipaleille ensinnäkin suuret kiitokset siitä, että te olette olleet silloin 80-luvun alussa rakentamassa merkittävää kansainvälistä yhteistyötä ydinsotaa ja ydinaseita vastaan ja nimenomaan lääkäreiden ammattikunnan piirissä. Ja tähän liittyen minulla on kysymys, onko nyt näköpiirissä sellaista, mitä oli silloin 80-luvun alussa, eli luotiin kontakteja yhdysvaltalaisten
ja venäläisten lääkäreiden professori Lounin ja akateemikko Chazovin välillä. Tämä tuota teille kysymyksenä. Ja sitten oikeastaan kaikille muille pitää kans. Joo, aivan. Lyhyt tuota kommentti siitä. Paavi on nyt tehnyt omalaatuisen rauhan aloitteen. Miten te kommentoitte sitä? Sitä kai on sieltä Vatikaanista käsin jo vähän tasoteltu sitä Paavin aloitetta. Mutta Markku varmaan. Venäjän energiastrategia on pitkään ollut se, että ne pyrkii lisäämään ydinvoimatuotantoa, ydinvoimalla tuotettua energiaa, mutta se toinen puoli tästä ja niiden hidaste on se, että iso osa Venäjää edelleenkin lämpiää ja käyttää kaasuputkista tulevaa energiaa ja sitä öljyä, mutta nämä on ne kaksi komponenttia. En osaa sanoa nyt, että mä en ole niin tarkkaan seurannut, että kuinka hyvin se niiden ydinvoiman tuotantomäärä on lisääntynyt. Ei kovin merkittävästi ilmeisesti kuitenkaan ole. Se lupaavin alue niillä olisi, niin kuin taisin mainitakin, niin uusiutuvat energialähteet. Venäjällä olisi kuitenkin bioenergiaa, aurinkoa, tuulta ja kaikkea mahdollista hyödyntämättömänä ja erittäin suuret määrät. Jos niin kuin vertaatte, että kuinka paljon Suomessa tuotetaan tällä hetkellä tuulella ja auringolla meidän energiatuotannosta, niin Venäjä, mitä se nyt on nykyään jo 30-40%, niin jos Venäjällä puhutaan noin prosentista, niin sitä mahdollisuuksia olisi huomattavasti. Paavin aloitteesta sen verran, että se oli ehkä tämmöinen, se oli varmaan moraalisesti tärkeä aloite, mutta ja tietysti semmoinen, mitä Paavin varmaankin täytyy tehdä, mutta ei se ehkä juuri nyt sitten tähän oikeaan poliittiseen tilanteeseen ollut kauhean sidottu, ja se kääntyy osittain todennäköisesti itseänsä vastaan valitettavasti. Ilmapiiri on nyt sellainen ja tilanne on sellainen, että mä panen ehkä enemmän painoa sille, että Kiina saisi jotain mahdollisesti aikaiseksi. No, mitä tulee Venäjän ja Yhdysvaltojen väleihin korkeammalla tasolla fyysikoiden lääkärin välillä. Lääkärin välillä on yhteys, se ei ole niin voimakas liike tällä hetkellä, mutta Pagvas-liike, joka tuli Bertrand Russellin aikana ja on kansainvälisten tiedemiesten ja naisten liike vuodelta 56 muistaakseni, se on edelleen olemassa ja siellä on puheyhteys. Puhuimme tuon edeltävän siis Rumjantsevin kanssa, joka on ydinfyysikko, merkittävä ja Venäjän atomienergiaministerikin ollut. Amerikassa heidän huippuluokan tieden julkaisussa fyysikot pohti uudelleen käynnistää tällaista liikettä. Ja lähetimme tämän kysymyksen Rumjantseville. Hän vastasi hyvin ystävällisesti, sanoi, että tämä on hyvin hyvä idea, mutta siihen täytyy palata hiukan myöhemmin. Tilanne ei ole nyt kypsä. Ja se ei ollut vielä Ukrainan sota alkanut, mutta hän varmaan tiesi vähän, mitä tapahtuu. Mä haluaisin samalla muistuttaa tästä 2017 Nobel-palkinnon, rauhanpalkinnon saaneesta järjestöstä ICAN, International Campaign Against Nuclear Weapons, joka on nyt kerännyt 94 eri maata, on jo tällä hetkellä kirjoittanut alle YK:ssa aloitteen, että ydinaseet tehdään samalla lailla kielletyiksi kuin mitä kemialliset aseet ja biologiset aseet. Ja se etenee hiljalleen, mutta voitte uskoa, että tämä meidän rakas Euroopan unioni on hyvin hidas liikkeinen tämmöisissä tapauksissa. Mä kerron ihan pikku yksityiskohdan. Olimme Iranissa ja Arachi, joka on ollut Suomi-Iran-seuran johtaja ja täällä suurlähettiläänä, oli neuvottelemassa Yhdysvaltain ja muiden valtioiden kanssa ydinaseista ja päätyneet sopimukseen silloin. Ja hän tuli Iraniin ja seuraavana päivänä tapasimme hänet 2 tuntia ilman muiden läsnäoloa.
Eli joitain merkittäviä kuitenkin tämä lääkäriliikkeellä on yhteyksiä, jotka ovat edelleen eläviä. Kiitos. Mä oon Tintti Karppinen ja kun mä kuuntelin Markku sun puhetta, niin sydäntä lämmitti ihan valtavasti, kun sä otit esille ne oikeat viholliset, joista nyt puhutaan. Mä kirjoitin 2020 Sauli Niinistölle, että hän kutsuisi koolle nämä valtion johtajat taistelemaan oikeita vihollisia vastaan. Silloin ei ollut Ukrainan sota vielä alkanut. Tiesin, että olen naivi ja typerä, mutta kun sitten haastateltiin arkkiatri Pelkosta sunnuntaina lehteen 4 päivää myöhemmin, niin mä sain synninpäästön. Hän sanoi tismalleen samat asiat, eikä kukaan väitä, että hän on naivi ja typerä. Vappu Taipale, sä sanoit just niin tärkeän asian, kun tulee tämä ajatus siitä, että heti jos niinku kritisoi, niin sitten katsotaan, että on jotenkin puolella. Mua on suututtanut tämä koko ajan. Jos on sitä mieltä, että ei saa tehdä kansanmurhaa Gazassa, niin syytetään antisemitismista. Mä olen ehdottanut julkisesti yhdessä kansainvälisessä julkaisussa, että annetaan Nobelin rauhanpalkinto Putinille, Netanyahulle ja Hamasille edellyttäen, että Putin pyytää anteeksi kaikilta uhreilta Ukrainassa heidän omaisiltaan ja venäläisiltä uhreilta ja heidän omaisiltaan ja lopettaa väkivallan heti. Ja Netanyahulle, että hän pyytää anteeksi vuosikymmenien miehityksen, palestinilaisten miehityksen ja nämä hirveät kansanmurhat Gazassa ja lopettaa väkivaltaisuudet heti. Ja Hamasille, että se pyytää anteeksi israelilaisilta tätä törkeää hyökkäystä ja kaikkia muita terroristihyökkäyksiä, mitä se on tehnyt, ja lopettaa ne heti. Jos ne tekee tänne, tekee todella historiaa, koska koskaan tässä maailmassa yksikään sotaa käyvä kriminaali ei ole ilmoittanut, että tämä on väärin, pyydän anteeksi. Ja se, mikä mua särähti, on sana Katariina Suuri. Mä en siedä yhdellekään päällikölle nimitystä Suuri. Ne on Katariina Rikollinen, Fredrik Rikollinen, Aleksanteri Rikollinen. Miksi me yhä vielä 2024 kutsutaan tappajia ja varastajia nimityksellä Suuri? Ainoa hyvä, mikä oli, kun Putin aloitti tämän silloin, kun se varasti Krimin, oli se, että kun mä oon etymologiasta kiinnostunut, niin nyt mä tiedän, että mistä tulee sana kriminaali. No niin, siinä tuli kommentteja. No, mä voin tässä välissä sen verran sanoa, kun mä aina joutuu itse miettimään, että mitä ihmiset voi tehdä ja muuta. Ja tänään toi Esa-Pekka Salonen, joka on ehkä Suomella kansainvälisesti yksi merkittävimmistä kapellimestareista, sai ruotsalaisen Polar-palkinnon ja häntä sitten haastateltiin palkinnosta. Hän on ilmeisesti San Franciscossa ja hänellä on ollut paljon yhteistyötä venäläisten kanssa. Hän tietenkin edelleen jatkaa venäläisen musiikin soittamista tai esittämistä ja johtamista. Mutta hänellä on ollut hyvin läheiset suhteet esimerkiksi Valeri Gergieviin, joka on taas Putinin läheinen toimija. Tavallaan heillä on paljon yhteistä, muun muassa kummius. Eli Putin on Gergievin lapsen kummi ja Gergiev on Putinin lapsen kummi. Ja sitten tietenkin toimittaja kysy tästä ja Esa-Pekka sanoi hirveän hyvin, että Valeri on paikkansa valinnut aikuisena, hän vastaa siitä. Ei mitään yhteistyötä tietenkään ole. Mutta sitten hän korosti sitä, että tämän kulttuurin merkitystä ja sitä, että kirjallisuus, muu kulttuuri, musiikki, että niiden tuottajat eivät ole syyllisiä tähän sotaan. Ja sitten hän oli myös sitä mieltä, että nuoret venäläiset kotimaassaan, niin hän antaa, tai hänestä, heillä on niin vaikeaa, että jos he vastustaa sotaa, niin hän kyllä on sitä mieltä, että heitä pitää tukea. Et siinä mielessä oli ihan hyvä puheenvuoro. Joo, ja tavallaan, että ei ihan kaikkia peruuteta sen takia, että on sota. Onko siellä on Kalevilla? Tästä ilmastonmuutoksesta, kun puhutaan paljon, kun Markku sanoi äsken, että Siperiassa on noussut jopa 5 astetta lämpötilaa,
jos se todella vapauttaa metaania sieltä, niin kai se sama ilmiö on Alaskassa ja Pohjois-Kanadassakin. Sitähän on valtava määrä. Ja onko nämä meidän temput, mitä nyt tehdään, niin onko nämä ihan lillukavarsia, jos se tota vauhtia nousee se metaani, niin sehän on ihan turhaa tämä meidän ympäristöliikkeiden touhu. Se ei vielä ole se tilanne päällä, että sitä metaania vielä tulisi sieltä, mutta kysymys oli siitä kehityssuunnasta, joka pitää saada pysähtymään. Eli ei ole turhaa, mitä ympäristöjärjestöt ja hallitukset tekevät ilmastonmuutoksen pysäyttämiseksi. Se on liian vähän, mutta tällä hetkellä. No sen pitäisi varmaan olla maailmanlaajuista myös. Joskus tuntuu siltä, että talkoissa ei ole kaikki mukana niin sanotusti. No Markku on esiintynyt niin paljon julkisuudessa, niin osaako arvioida yhtään, kuinka monta kertaa sä olet 2 vuoden aikana ollut jossakin puhumassa aiheesta? En osaa, mutta mä jouduin laskemaan yliopiston tilastointia varten viime vuoden noin media niin sanotut osumia, tai niitä tuli, mä en niitä laskenut, vaan niitä tuli yliopistolta, niin niitä oli haettuna niin joku 250, kun ne niitä sitten oli kaiken kaikkiaan. Mutta siinä nyt on tietysti, kun STT:n kautta antaa jonkun haastattelun, niin menee sitten useampaan tiedotusvälineeseen samalla kertaa, mutta kyllä niitä tietysti paljon tulee. Mutta tuli vaan mieleen tästä Venäjä-seuran kohtalosta. Ilkka mainitsi tämän Felix Iversenin Hitlerin arvostelun ja sen jälkeen rauhanliikkeen rahojen menettämisen, niin Venäjä-seura arvosteli Putinia ja menetti rahansa. Joo, siitä voi tehdä jokainen omat johtopäätöksensä. Onko muita kommentteja tai kysymyksiä? Kerroit, oli hyvä mielenosoitus silloin sunnuntaina siellä kansalaisissa. Kyllä. Siis se oli silloin, kun Mihail Hadarkovski oli myös Suomessa. Ja mikäs päivä se oli? Oliko se helmikuun? Sunnuntai, joo. Että me ollaan niin kuin yritetty tukea myös Suomeen paineita venäläisiä kulttuuritoimijoita muun muassa. Siitä on muuten tullut filmi, jota käännetään paraikaa, dokumenttifilmi. Kun sota alkoi, muistaakseni on nimi. Hyvä hiljaisuus. Mutta hei, kiitos paljon, että tulitte. Mulla on tuolla. Otatko Markku tän? Eli kiitos kaikille osallistujille, ja jos joku ei ole vielä laittanut nimensä tänne, niin voi laittaa.